täällä taas Hirvikalla pelaa, niin tänään käymme piraattimodia. Eli tänään käymme kaikki aseet läpi. Ja toisen videon teen, missä hyökkää yhteen piraattilaivaan. Eli tässä on tämmönen throwing knife, ei tällä voi heittää niinku tyyppejä naamaan. Ja hyvä syöksy nälkä. Mä oon vähän jos mä oon välillä aika kreatiivina, koska mun pakko välillä tehdä yhtä asiaa, kun mä joskus saatan vähän feilata jossain asioissa, niin mä vähän mä oon seikkailua mahdollisimman paljon. Niin, eli nyt mennään testaamaan sitä pikku Labran, mistä voimme testata. Nyt kaikki noin, sitten search items, sitten vähän possuja otetaan. Mä ajattelin, että tässä millä voisi kyllä olla parempi. Tässä se ottaa ihan hyvin nämä possuista. Nyt mulla on vähän kipeänä, niin mä en tiedä, jos ääni vähän kuuluu huonosti, mutta yritän olla, että tää video onnistuisi hyvin. Ja muistakaa sitten tykätä tästä videosta ja kanavasta. Ja jos et tilannut, niin tilatkaa ja liittykää Hirvikalla pelitiiviin. No niin, jätetään vielä tässä. Anteeksi vähän yskiin, kun mulla on kipea oli ja vähän nuoli. Joo, jos äänet takuisi vähän nuosilta, niin sitten mä oon kipeä. Joo, nunchakuja vähän tämmösiä heittoähtiä otetaan ja käytetään taas possuihin. Sitten jos te oikeasti katsojat, hyvät katsojat, jos te haluatte niin, että laittakaa teidän lempimusiikkia, mitä te haluatte, että mä voisin käyttää mun videoissa. Laittakaa vaan sinne kirjoitusrakkeelle sinne alas tietävämmän description sinne päin, niin että mitä musiikkia mä voisin käyttää tässä suunnilleen, että mistä mä voisin tehdä, mutta sitten niin se pitää olla, että mitkä on Technic Launcherissa tai sitten muuten. Ja sitten Skywars mulla ei varmaan mä en osaa kauhean miten sitten mä hyvin laittaa Skywars, niin no yksi pyy Skywarsia, mutta mä en oikein osaa sitä pelata, niin me jatketaan vielä. Mulla on näitä vähän nyt käydään nyt vaihtamassa kohta varmasti. Niin. Spammitaan sitten katsoa noita vielä nopeasti. Throwing staria. Ihan hyvin kyllä tekee damagea. Tää on pitkän kantama aseesta ei parhain kyllä, mutta tuossa yksi muskets, kun mulla on noita tiettyjä pyssyjä. Pyssyjä, niin mulla on niitä myös käydään tänään läpi, niin ne on parhaimpia aseita mun mielestä tässä modissa, että mä voin näyttää vielä, mä voin yrittää saada tähän vielä semmosen teksti vielä tähän loppuun vielä laittaa, että minkälainen se on. Mikä se modin nimi on sitten. Ja nyt on Boomerang vuorossa. Meni tuonne, mitä se meni noin tonne. No, nyt tuolla possu, heitetään sinne pikku Boomerang naamaan. Pom, se on rip se possu. Very rip. Niin mä sitten kielestä niin mä puhun suomea, niin se sitten puhun enkkua. Englantia, eli mä puhun myös välillä enkkua, mä oon tehnyt videon, niin sitten tässä vähän käsittelystä yhdestä hide and seekistä tein YouTube-videon, niin mä puhun välillä enkkua, välillä suomeksi. Ja nyt seuraava Boomerangia, Iron Boomerang. Ja nyt taas possuus painetaan tuohon eteen ja sitten kokeillaan vähän miten tuo on. Onko se hyökkäävä tuo possu vai mitä se possu nyt tekee tuossa mun eessä, että kun se hyökätä, mutta ei se hyökkää. Ne on niin kiinnittäjiä ne Minecraft-possut. Näin, niin sitten mä käyn niistä nopeasti, kun
No niin, taas takaisin ollaan, niin nyt on kokeiltu jo, että seuraavaan boomerangi, eli golden boomerang, kultainen boomerangi. Jälkeen että sitten tulee tommosia skypejä semmosia, että välittääkin. Kattokaa vaan videota rauhassa ja anauttakaa. Joo, nyt tuossa yritetään tätä bossua vaan tossa teurastaa. Pomma. Vieläkin helvettiä. Anteeksi jos tässä mä opetin vähän hassusti, mutta mulla on jotenkin tää... Mä en voi mitään, mutta mä lopetin. Mutta kiitos katsojille, niin mukavaa päivää. Muistakaa tilata. Hei hei!